11 tuntia ja mitä te sanoitte? 140 niitä Kuormaa saitte kokkoa siinä. Ja meni melkein, se tuli 13 kuormaa tunnissa. Joo, justiinsa. Koko lähellä siinä. Joo. Tästäkin tullaan käkkiä kahdella autolla, kun se on niin lyhyt aika. Joo. Sehän on tohon ajanto. Joo, ei minun tarvinnut olla. Ei. Mutta silloin kun se pannaan tuo koko varsi ja kaikki menemään, niin se olisi täynnä tuo kuorma ollut yhdellä kertaa. Joo, eihän se menee kuin 2-3 minuuttia se on täynnä. Joo, mutta se on pelkkää käpyä, niin se menee. Kyllä se menee 5, 6, 7 minuuttia. Joo. Jos 6 minuuttia, siis 10 kuormaa tunnissa. Joo. On se paljon tavaraa. Ja tämä on koko iso kuorma tämä. Tämä on iso kuorma tämä.